Joo, kyllä on. Hetkinen vaan. Se on teidän avustaja Saarinen sillä soitteli. Halo. Miksi ette voi tulla? Lähetys alkaa just! Ei se ollut minun syy, kun se toinen tuli vasemmalta. Perhana. Mistä me nyt saadaan avustaja Saarisen tilalle? Kukahan se nyt pystyy tekemään? Hei, te voitte tehdä sen. Ei, meikäläni. Minkä? No tulette vaan sisään ja sanotte, että tässä kirje lasimestarilta, mutta ei näy läpi. Tässä kirja lasimestari, mutta ei näy läpi. Just noin. Ja sitten vaan häivytte nopeasti ulos. Joo. Ja äkkiä vaihtamaan vaatteita, lähetys alkaa just. Tässä kirja lasimestarilta, mutta ei näy läpi. Simovisio-tunnus käyntiin. Nyt! Nopeasti maskin, minä sain roolin. Tässä kirja lasimestarilta, mutta ei näy läpi. Tässä kirja lasimestarilta, mutta ei näy läpi. Hei vaan, rakkaat katsojani. Tämä oli nimeltään Simon erikoinen akrobatiihyppy. Näyttää vaikealta, mutta ei se niin vaikea ole, kun sen vain osaa. Ja nyt siirrymme seuraamaan hauskaa... Mä sain roolin. Mä menin tuossa sisään vaan sanoin, että tässä kirjan lasimestarilta, mutta ei näy läpi. Kiva helppo homma. Englantilainen huumori on. Minä olen lordi, joka alkuun kutsuu hovimestaria. James! No niin, se on sun vuoros nyt. Meneekö tuonne? James! Älä kerro. Sisään. Ei kolistu siellä studiossa, hiljaa! Ykkösen, nyt! James! James! Kirjastomiehen lasi silmä unohtunut. Lasimestarin kirja unohtunut. Mikä unohtu? Te olitte sitten hauska televisiossa. Meitä nauratti niin kovasti. Jaha. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos. Me sua kaikki onnitellaan ja pikkujuhlat juhlitaan. Nokannas tytöt tulta hellaan ja juhlakahvit kehumaan. Se meni ihan väärinkin, kun mulla piti olla jalan niin kuin näin ja se oli niin kuin näinkin yhdessä kohdassa. Joo, se näytteleminen on loppujen lopuksi vaikea homma. Minä pelkäsin vähän, että miten se Simo pärjää siinä, kun se ei ole niin aikaisemmin näytellyt minun kanssani. Sehän selvisi oikein hyvin. Sen kunnias. Se Manu mennä sotkea tilanteen, mutta minä selvitin sen lopussa. Näetkö sen kohan, kun minä sanoin lasimestarille, että tässä olisi lasimestarille kirjastosilli. Näetkö tämän kohan? Näin. Näetkö sitä, mitä sinä tykkäsit sitä kohdasta? Näetkö tämän kohan, minkä mä näet? Tiedätkö mitä tehdään nyt? Me tehdään susta tähti isolla teellä. Totta kai. Ja minä olen manageri. Sinä sanoit asian kansantajuisen selvästi. Joo, sen kunniaan. Hyvin ymmärrettävästi yksinkertaisesti.